Huruksella kylältä on Kymin kirkolle matkaa noin 25 kilometriä. Kyläkuntalaiset olivat kesällä vuonna 1949 pyytäneet Kymin seurakunnalta avustusta maa-alueen hankkimiseksi hautausmaata varten. Sopiva alue löytyi ja Kymin kirkkovaltuusto päätti katselmuksen jälkeen perustaa Huruksellan kylähautausmaan. Hautausmaa vihittiin käyttöön vuonna 1951. Hautausmaan suunnitelman ja alueen kartoituksen laati arkkitehti Ola Manström vuonna 1953. Hautausmaa on suunniteltu arkkuhautausmaaksi, mutta sukuhautoihin voidaan haudata myös uurnia. Hautausmaalla ei ole siunauskappelia, vaan siunaaminen tapahtuu yleisimmin Kymin kirkossa tai haudalla.